Aika mukavaa torstai-iltaa myös täältä selostamon puolelta. Historian 44. Turun derby Veikkausliigassa. Ero tuomarina Dennis Antamo, 38-vuotias Raase porilaistuomari. Katsotaan, mitä saa TPS tästä aikaiseksi. Pyyhtien pallo, se tulee loistavasti ja Holma pääsee puskemaan. Ja Holma levittelee sen jälkeen käsiään, että repimistä tapahtuu. Mutta tässä nähdään juuri se TPS:n vaarallisuus. Ne pallot, ne ovat yksinkertaisesti aivan loistavalla laadulla tulevia ohjuksia. Ja jälleen se tulee suoraan sovittuun paikkaan, johon Holma rynnistää. Ja vaikka siinä on Hämäläinen iholla, niin ei pysty kuitenkaan pitämään Holmaa siinä. Täältä lähtee Henrik Mansenderin pitkään vastapuolelle kenttään, Alimemundi. Ja sitten ne Valencicen Ristooniin, ja nyt tullaan kovaa kyytiä ylöspäin. 3-3 vastaan tulee, ja Zelmanin paikka on tässä. Zelman laukoo, ja laukoo tolppaan! Jatka tulla tästä, Furuholm leukoo pallon sisään, ja Inter johtaa tätä ottelua 1-0. Siinä tullaan 1100 puolesta kentästä Valencicen pallonriiston jälkeen, ja koko kärkikolmikko pääsee tässä peliin osallistumaan, ja lopulta kapteeni Timo Furuholm kauden 10. osuma, ja näin kotijoukkue nopeasti johtoon tässä ottelussa. 5. maali Turun derbyssä Timo Furuholmille, ja nyt tulee kyllä nannaa paikkaan. Samoilla minuuttimäärillä ollaan kuin edellisessä derbyssä. Tästä pääsee TPS riistoon, mutta väärin otteineen, ja nyt aika mukavasta paikasta. Interille tästä vapaa potku tulee. Rähmönen seuraava pelaaja, joka siellä saa osumaa. Ja Ruine Kuasivi Benissan wingbackit. Pallo vastuussa vasemmalla sivurajalla. Se on Ruein, joka lähtee keskittämään. Ja siihen se tulee. Ja pallo maaliin! Inter johtaa tätä ottelua 2-0. Arttu Hoskonen! Ja siitä tulee kauden avausmaali. Ja mihin paikkaan? Ruein keskittää. Hoskonen puskee. Ja näin. Ensimmäinen maali Turun derbyissä Arttu Hoskoselle. Ja Inter on tullut myrskyn lailla tähän otteluun. 2-0, 16 minuuttia takana. Jos on TPS iskenyt näistä erikoistilanteista ja iski siinä kauden avausien derbyssä, niin nyt tarjoilee sitten Inter kyllä omaa lääkettä TPS:lle. Hienosti nousee Hoskonen korkeimmalle. Koponen on voimaton. Nopeasti pallo liikkuukin. Mutta lopulta tuo viimeinen syöttö, se on aavistuksen liian pitkä. Valencicen Muniz. Ja nyt tulee puolestaan Inter. Valencicen loistavasti pelattu tilanne. Zelman, mutta tämä on myös paitsio. Eikä siitä Benjamin Zelman pysty palloa myöskään maaliin viemään. Avustavan erotuomarin Juuso Vuorisen kädessä lippu on pystyssä. Samalla myös Jere Kopponen vähän siinä loukkaa itseään yhteen törmäyksessä Benjamin Zelmanin kanssa. Jos tästä erikoistilanteen onnistuu hankkimaan, niin se on sitten paikka, mistä TPS pystyy iskemään. Pyyhtiä pallon takana etualueelle, mutta nyt jää hieman liian matalaksi tuo pallo. Rähmönen lataa sinne boksiin ja sieltä se kimpoilee TPS-pelaajien kautta. Interin maali potkuksi. Sieltä Pyyhtiä vasemman jalan keskitys. Jatkotilanteesta pallo uudestaan Niklas Pyyhtiälle. Seuraava vasurin toimitus boksiin. Ja nyt siellä on aika moista hulinaa. Laukauskin tulee, mutta menee kuitenkin selvästi yli maalin. Taisi olla Leire Hernandez vai oli Kalbionen Musaci, joka siitä pääsi kokeilemaan. Paananen katkaisee, Valencicen hyvin pelaa vielä siihen tyhjään tilaan. Ja tässä on vielä Interille paikka aukeamassa. Valencicen pelaa Zelmanille. Tästäkö tulee 3-0? Kyllä tulee! Benjamin Zelman! Ja näin Inter johtaa 3-0. Olipa kauniisti pelattu tilanne jälleen Filip Valencicilta, joka on kyllä näissä maaleissa nyt arkkitehdin roolissa. Ja Benjamin Zelman naulaa pelin 3-0. Todella tyylikäs viimeistely Benjamin Zelmanilta. Ja tässä alkaa olemaan aika vahvaa ratkaisun tuoksua ilmassa. 3-0. Tauko numeroiksi. Zelman kauden 4. osuma 9. otteluun.
ja jälleen se lähtee riistopelistä. Sen jälkeen nopea kääntö ja todella paljon on tilaa Gelmanilla. Nyt siellä ilmeisestikin sanaa lähdetään vaihtopelaajan suuntaan viemään, joten niinköhän olisi pikkuhiljaa vaihtoa tulossa. Tästä tulee sitten laukaus, joka painuu Vaihtosen takakulmasta ohi. Pyyhtiä laukoo tällä kertaa oikealla jalallaan. Näyttää, että kyllä sieltä lähtee myös oikeasta lapikkaasta. Paananen pääsee siitä laukomaan, mutta TPS peittää. Paananen riistää uudestaan pallon itselleen. Paananen edelleen. Sitten Furuholm laukoo. Ja mikä torjunta! Jere Koponen pitää vielä TPS mukana tässä kamppailussa. Toki kolme maalia on eroa, mutta neljä olisi ollut jo hyvää yötä. Tästäkö se neljäs tulee? Siinä on Kuassimi Benissanin paikka, mutta... Anteeksi, Valencicin paikka, mutta ei saa nyt slovenialainen kunnollista laukausta aikaiseksi. Ja Jere Koponen pikkuhiljaa alkaa päästä siihen vireeseen, missä mies on totuttu viime aikoina näkemään. Tämä torjunta, se on kyllä. Pusku lopulta lähtee, eikä siitä synny juhlaottelussa maalia. Ja näin sitten Mika Aritalon ilta. Se päättyy myös tuohon puskuun. 300. Veikkausliigaottelu Mika Aritalolle. Turun derby. Ja kuten mies sanoi, niin varmasti muistaa ikuisesti, missä ottelussa se tuli. Toki tällä hetkellä näyttää siltä, että tulos on sellainen, jonka Mika Aritalo haluaa varmasti mahdollisimman pian unohtaa. Mutta 300 täyteen se on todella kovaa valuuttaa näissä kekkereissä. Ja näillä hitaammilla hyökkäyksillä TPS ei kyllä juurikaan niitä paikkoja ole saanut luoduksi. Entäs nyt sitten, kun Haarala tulee? Pelaa palloa vasemmalle. Jean haastaa. Tulee boksiin. Oikean jalan laukaus. Ja nyt sieltä se laukaus sentään tulee. Ja se tulee maalia kohti, mutta Moisander torjuu. Niin iskee myös Inter tänään, mutta erona on se, että Inter iskee sitten avauspuoliskolle kaksi muutakin osumaa. Ja 3-0 numeroista, kun tauonviettoon lähdettiin, niin tiedettiin, että se olisi vaatinut pientä ihmettä, jotta TPS olisi vielä tästä ottelun pystynyt tekemään, mutta sitä ihmettä ei tänään olla nähty, vaan Inter on kyllä suvereenilla esityksellä ottamassa 3 pinnaa. Tärkeät 3 pistettä Inter-kannattajien päädyssä. Siellä kyllä mukava tunnelma, laulu raikaa. Kädet iskevät tahtia ja kotiyleisö on tänään erittäin tyytyväinen sarjan parhaan kotijoukkueen esitykseen. 11 kotiottelu, 28 pistettä kerättynä kotimatseista. Inter on ollut hurja kotonaan, se on hurja tänään Turun derbyssä ja ottaa tyylipuhtaan 3-0 voiton. Ensimmäisen 4-5 maaleilla Timo Furuholm, Arttu Hoskonen, Benjamin Gelman tänään maalintekijöinä. Henrik Moisander kauden 9-0 peli. Ja Inter on nyt pitänyt 520 minuuttia peräkkäin myös oman maalinsa puhtaana.